Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä päivällinen vielä tänään. Niin siellä on makaroni, täysjyvä makaroni kiehumassa kattilassa. Alkaa olemaan niin kuin well done. Sitten mä laitan sinne sian ja naudanlihaa suoraan tuon sian naudanlihan purkista. Ja tässä mä oon noin puolet tuosta purkista laittanut, että siinä on noin 500 kaloria. Et en mä nyt kaikkea kerralla tätä syö, mutta sekoitan tuonne sekaan. Eli kun makaronit alkaa olemaan niin kuin valmiina, niin otetaanpa toi vesi tuosta veikki. Kasku ei kipannut tuonne kaikki. Sekin on mahdollista tässä, kun kuvailee. Sitten vähän huuhtaistaan kuumassa vedessä vielä. Noin. Takaisin tuonne kattilaan. Ja sitten noin. Naudan siellä. Ei tämä mene kuin elokuvissa, kun tässä tehdään samalla tätä videoa, mutta tämmöistä mössäistä. Ja tämä on semmoinen ruoka, mitä mä saan syödä ihan yksin kyllä. Mutta mä laitan sen tuohon, ottaa lämpöä tuo sijaan naudanliha tuosta makaronista, että se menee sitten samalla. Levy voisi panna kiinni. Se siinä samalla lämpenee sitten ja ketsuppia vaan joukkoa ja sillä mennään. Että tämmöstä päivällistä tänään. Herkkua, herkkua, nam.